eiköhän laiteta telttaa pystyyn ja vähän iltapalaa ja alkaa siitä taas sitten elämä voittaa. Joo, tervetuloa taas vaan mukaan tänne ruskareissuun tänä vuonna taas. Tällä kertaa on täällä UKK-kansallispuiston niin kuin koillisreunassa tällä hetkellä oikeastaan. Ja pääasiassa tuossa itärajan lähistöllä tarkoitus liikkua ja täällä koilliskulmassa nyt muutenkin. Mutta ei tässä oikeastaan pidemmittä puheitta sitten pienen iltapalan kimppuun ja sitten yötä kohti. Täällä on tosiaan vähän hyttysiä. No, ehkä ei hyttysiä niin paljon, mutta polttiaisia on sitäkin enemmän, että saa koko ajan kyllä huitoa. Jotenkin ei olisi uskonut. Täällä on kuitenkin ollut jo yöpakkasia tuossa välissä, mutta nyt on taas sen verran pitkä lämmin jakso ollut täällä pohjoisessakin, että ne ötökät on herännyt uudestaan. Tässä kohtaan piti olla poroaidassa portti, mutta en kyllä löydä kummastakaan suunnasta sitä. Vähän suunnittelin, että pitääkö tuosta alin nyt yrittää mennä, niin ei tarvii suunnitelmia ainakaan muuttaa sitten. Toivottavasti tämä ei ole nyt niin paheksuttavaa toimintaa täällä kansallispuistossa, mutta näin tällä kertaa. Aika lämmin täällä on kyllä kävellä, että olen tottunut tällä ruska-aikaan yleensä, että on varsinkin yöllä menee pakkasen puolelle. Mutta nyt oli kyllä yökin niin lämmin, että ei oikein makuupussissakaan voinut olla. Ja nytkin täällä on varmaan, olisiko 15. Noin puoli kilsaa vie matkaa tonne Jaurujoen ja Hopiaojan risteykseen suunnilleen. Tietenkin riski on, että siinä kohdilla alkaa olla jo vähän syvempää ja kovempi virtaus, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Toihan on ihan pikkunen joki. Ei ole homma eikä mikään mennä siitä yli. Vähän voisi vaatia raput korjausta.
päädyin sitten kuitenkin syömään tähän tupaan sisälle, kun oli niin hirveästi niitä mäkäräisiä, että kivempi syödä tässä. Muuten oli kyllä alkuperäinen ajatus, että en tukeudu näihin tupiin ollenkaan, ellei sitten ihan kaatosadetta sattuisi tulee. Mutta vähän kivempi täällä syödä kuin tuo mäkäräisten keskellä. Kiitos vaan Siulan Ruoktun autiotuvalle tästä suojapaikasta. Sitten matka jatkuu taas eteenpäin. Mennään tonne Hammaspurua kohti. Ja ajatus ainakin olla yötä jossain vaiheessa teltalla siinä matkan varrella. Olipahan tähänkin kävelyä. Meinaa tulla kauhea hiki koko ajan ja sitten noi ötökät perää heti kun vähän pysähtyy. Jos tästä nyt jonkun pari-kolme kilometriä vielä kävelisi ainakin. Sitten vois katsella telttapaikkaa. Aloin telttaa tekemään tossa, niin ensimmäistä telttakeppiä kun olin laittamassa, niin eikö se livennyt ja veti haavat molempiin peukaloihin samoihin kohtiin. Toinen varsinkaan ei meinaa loppua vieläkään. Joka paikassa vertatavaroissa nyt, kun yritti teltan tehdä loppuun ja kaivaa laastaria ja sitten yhtä aikaa alkoi vielä tihuttaa vettä tossa. Ja sen lisäksi saa huitoa koko ajan näitä mäkäräisiä ja tässä nyt on polttiaisia taas aika paljon. On niin pieniä, ettei niitä edes näe ennen kuin alkaa tuntumaan. Mutta joo, nyt on teltassa kaikki kamat, niin mä siirryn sinne laittaan tavarat valmiiksi yöpuuta varten ja varmaan vähän jotain ainakin syön tossa. Mutta ei, tää alkaa muuten tää päivä oleen pulkassa. Ihan lyhyesti, että mitä reittiä tässä on tullut nyt käveltyä. Eli auton mä jätin tonne Marivaaran tielle suunnilleen puoliväli. Ei uskaltanut pidemmälle ajaa, kun oli semmosia uria tossa, että jos tulisi paljon vettä, niin voisi olla vaikea sillä pikkuautolla ajaa. Mutta joo, sitten jatkoin tosta noita polkuja pitkin ja tuolta tultiin Sankavaaran aapaa, lähdettiin kiertää. Tossa oli poroaidassa se portti ja siitä lähdettiin tonne päin. Täällä Iso-ojan alkupäässä olin yötä tossa ensimmäisen yön ja sitten lähdin poroaitaa seuraileen tonne. No täältä sitten matka jatkuu. Tossa kohtaan piti olla se portti taas poroaidassa, mutta eipä ollutkaan, vaikka tänne se on merkattu. Ja siitä menin kuitenkin siitä ali ja lähdin täältä näin
Autijoen selän reunaa täältä menemään. Ja no, sitten päästiin tänne oikealle kartalle, eli tuossa on se Siulan Ruoktun autiotupa. Siinä keittelin ne lounaat ja sitten jatkoin aina tänne näin. Tuossa on toi Siulaojan nuotiopaikka ja siitä matka jatkui vielä tonne Viepperhautavaara reunaa pitkin. Ja nyt on suunnilleen tuolla yötä. Siitä sitten aamulla matka jatkuu jostain täältä tonne Hammaskurun tuvalle. Ja tarkoitus johonkin kiertää tänne Uomapään tonne pohjoispuolelle jonnekin ja katsoa missä sitten olisi ehkä teltalla yötä. Huomenta. Vähän huonosti tuli kyllä taas nukuttua. Melkein tunnin välein heräilee ja katsoo kelloa. Pitäisi melkein olla kesämakuupussi mukana täällä. Jos on tää pussi kiinni, niin tulee kuuma ja jos on auki, niin kylmä. Ja tommosia kavereita mulle tullut tänne yön aikana. Onneksi nuo jötökät ei oo näköjään muusta kiinnostunut ja muutenkin ne näyttää pysyvän tuolla katossa aika kivasti. Sai jopa avata vähän ovea tosta, että mahtuu paremmin aamupalaa tekee. Hyttysen pistoja näyttää olevan siinäkin. Tämmönen rätti on kyllä tosi hyvä tähän kuivaamiseen. Kiitos vaan työkaverille vinkistä. Noniin. Tuollahan sitä tuli yö taas vietettyä. Matka jatkuu. Toivottavasti tää keli ei tästä ainakaan huonone. Ihan mukavasti kävi kuitenkin, että aamulla ei satanut vettä, kun telttaa ja kamoja laitto kasaan. Vaikka yöllä tuli kyllä ihan kunnolla. Hammaskuru. Autiotupa pitäisi olla tossa aika lähellä. Yksinvaeltaja tossa tuli vastaan. Kuulemma 10 päivän eväät mukana ja kiilopäältä lähtenyt. Tahvon tuolla käy saunassa ja sieltä sit jotain kautta takaisin. Mulla ei oo ihan niin pitkät reissut nyt tällä kertaa ainakaan. Ai että. Pitäisiköhän tässä syödä lounas ja kuivatella vähän tavaroita ennen kuin jatkaa matkaa.
korjauspakkaus, niin mitä kaikkea muutakin täältä nyt löytyy. Täällä on muun muassa J-sarja ollut taiteltuna vähän sen. Ekaa kertaa sille tuli vähän tarvetta, kun repes nämä mun kuorihousut tossa, kun menin kyykkyyn. Niin ilmeisesti reisilihakset vaan niin mahdottoman isot, että ei housutkaan enää kestä niitä. Sisäpuolelta vähän teippaili Jesarilla niitä, mutta oli vähän hankalaa saada tästä paloja irti. Ehkä sitä voisi useammin kuin kerran 10 vuodessa vähän uusia näitä samoja tänne, jos sattuu tulee tarvetta. Niin ehkä on helpompi sitten käyttääkin. Sitten mennään varsinaista hammaskurua kohti ja lähdetään kiertämään hammaspäätä sinne pohjoispuolelle. Ja katsotaan sitten, että kuinka toi kello käy, että mihin jäädään sitten teltalla yöksi. Pakko kuvata vähän, kun täällä näkyy sinistä taivasta. Ja just kun pääsi kehumaan ja aurinkoa kuvaamaan, niin heti 5 minuuttia myöhemmin saa vetää sadekamat päälle. Toi huippukin katos tuolta näkyvistä. Näin nopeeta se sää voi täällä muuttua. Anterijoki lähestyy. Se on varmaan tossa ihan 100 metrin päässä. No niin, tuli vähän kierrettyä tuolta pidemmän kautta. En tiedä, otinko erannon vähän väärin huomioon vai mihin. Mutta suunnitelma. Teltta tonne. Ja sen jälkeen pulahtamaan tonne. Saa suorittaa. Ihan sillain semi-hyvä olo tällä hetkellä. Aurinko ainakin paistoi äsken. Toi virkistää ihan älyttömästi toi pulahdus aina tuo jääkylmässä vedessä. Hyttyset ja mäkäräisetkään ei ole niin kiinnostunut enää sen jälkeen, kun ei ole ihan kuuma ja hikin. Ai et. Ihan sillain pikkusen hyvä olo. Näin hieno illan kunniaksi pitää avata purkki sardiina. No nää sardiinit on joku perinne, mikä mulle alkoi
aikoinaan kun isän kanssa oltiin jo vaeltamassa. Silloin meillä oli purkki sardiineja mukana. En tiedä oliko kuin yhden kerran, mutta siitä se jäi ainakin itselle. Mulla pitää olla aina purkki sardiineja. Joskus on kyllä viety takaisin kotiin asti, mutta silloin kun on retken juhlahetki, niin silloin avataan purkki sardiineja. Ei tää aamu sitten alkanutkaan aurinkoisena. Vettä satelee välillä. Ihan kiva silti oli taas lähteä liikkeelle, vaikka illalla vähän suunnittelin, että jos noin hieno ilma olisi ollut kuin illalla, että olisin tuolta Kielitunturin yli kiivennyt jo heti aamusta, mutta turha tonne sumuun lähteä kattelemaan. Ei mitään. Joo, mutta tätä kurua nyt mennään tonne ylöspäin ja sitten kun kääntyy vähän laskuun, niin sieltä alkaa toi Vongoiva joki. Ja vähän kun laskeudutaan sitten tonne toiselle puolelle, niin siellä on vastassa toi Vongoivan varauskammi. Eilen se yksi mies puhui, että sinne ainakin joku oli menossa yöksi, että katsotaan onko siellä vielä joku. Mennäänkö herättää? No niin, ylhäällä ollaan täällä, kohta lähdetään laskeutumaan. Kyllä on komiat maisemat molempiin suuntiin. Että. No niin, Vongoivan kammi. Täällä piti jonkun olla yötä, mutta kuulemma ei ole ollut. Tuossa takana on kyllä joku teltalla ollut. Nekin sanoi, että tää oli varattu, mutta ei ole ketään näkynyt. Vanha kammihuussi täällä. Ajattelin tämmösen pikalounaan tässä syödä. Vähän muuttu suunnitelmat, ei tää päivä nyt näytäkään olevan oikein aurinkoinen. Vasta illemmalla mahdollisesti pilkistelee aurinko, jos noihin säätiedotteisiin voi luottaa. No niin, matka jatkuu sitten eteenpäin taas. Suunnitelma nyt muuttuikin sen verran, että mä tosiaan taidan mennä suunnilleen sinne Vongoivan räystästä kohti. Kattelin, että siinä voisi olla semmonen ehkä järkevä telttapaikka ensi yöksi. Ja jos tänään tulee jo aikaisemmin hyvä ilma, niin voi ehkä kiivetä sinne ylös jo tänäänkin, mutta sitten on myös vaihtoehtona se, että jos huomenna aukeaa se aurinkoinen ilma, niin sit vois sen tehdä huomenna. Tai jos olisi ihan hirveä ilma tänään ja huomenna, niin siitä voi jatkaa tonne Tahvontuvalle.
saunaan. Lähdin tuolta Vongoivajoelta justiin kiipeen tänne Vongoivan reunaa pitkin. Vähän ylemmäs ja heti tulee kuuma, kun vähän kiipee. Osuin tämmöselle varmaan vähän keväiselle puron pohjalle. Sitä on aika kiva kiivetä justiin tohon suuntaan, mihin on menossa. Vaikka tää on rankkaa tää ylöspäin kiipeäminen, niin silti se on jotenkin yksi tän homman paras puoli. Varsinkin silloin, jos vähänkin näkee jotain. Taaksepäin kun katsoo, niin heti alkaa näkyä jotain maisemia. Siellä näkyy ystävämme Vongoivan räystässä. Kartasta kattelin, että tuolla vähän niinku ton räystään alapuolella olisi jotain lampareita, mistä sais vettä. Kello on kyllä vasta 1:30, että on varmaan ennen 4 ainakin tuolla perillä. Täytyy ehkä jotain peliliikkeitä vielä tehdä tässä matkalla tai sitten vasta kun on perillä. No, riippuu vähän minkälainen ilmakin on sitten. Näyttää ainakin lupaavalta. On kyllä jotenkin semmonen olo, että reissu alkaisi tässä ole jo takanapäin pikkuhiljaa. Vaikka noin niinku öiden puolesta on vasta puoliväli. Mutta ehkä tämmöiset kohokohdat alkaa tietenkin olemaan jo pikkuhiljaa takanapäin. Toki yksi tavoite on tossa vielä edessä, eli jos huomenna pääsis tonne räystäälle kiipeämään vielä, kun tulisi hieno ilma. Siihen olisi hyvä niinku alkaa niin sanotusti laskettelee reissun lopetusta kohti. Tää poika Suomen maa, näin jatkaa kulkuaan, erämaassa tallusta, pohjoisen ihmeet nähdä saa. Mä tahdon nähdä kauneuden. On kyllä todellakin nyt joku loppumasennus tässä. Ja oikein tiedä, että mitä nyt tekisin. Enkä tosiaan tekee sen teltan ja käyn taas vähän pulahtamassa siinä lätäkössä vai? Sitten tietenkin jos toi sääennuste pitää paikkansa, niin voisi ehkä illemmalla kiivetä vielä tänne katsoa vähän aurinkoisemmalla kelillä tätä maisemaa. Täytyypä miettiä ja pohtia. Tästä mun rinkan hupusta saa tämmösen päivärepu. Irrottaa vaan täältä klipsut ja yksi vetoketju auki, niin täältä aukeaa
pujottelee kiinni näitä remmejä. Noin. Aika nopeakin. Suunnitelma on tosiaan, että syön tässä vähän ruokaa ja ajattelin, että mä lähden tuosta melko jyrkästä kohdasta, mistä nyt melko turvallisesti pääsee, niin kiipeän vielä illalla tonne Räystäälle katteleen maisemia ja vähän kuvailemaan. Se on sitten huomiselta pois. Katsotaan mitä huomenna sitten keksitään. On kyllä niin nopea, ettei ehdi edes muita tavaroita hakea rinkasta. Jo kiehuu. Olen muuten ollut tosi tyytyväinen tähän pulloon. Silloin oisko ollut 7 retkellä, josta löytyy kans video sieltä kanavalta, niin siellä joku näytti tämmöstä pulloa, niin on kyllä ollut hyvä. Nyt ostin uuden suodattimen, tai sain uuden suodattimen tähän, mutta en vielä tälle reissulle vaihtanut sitä. Suosittelen. Tuo perhe etelässä odottaa ja miettii kun jaksaa mistää. Lapset tyynyyn painaa pään, jokohan isikin väsähtää. Miettii kokeeko isi ikävää, kun perhe taas taakse jää. Vain luoksein odottaa päivä päivältä enemmän. On osa pienen ihmisen elämää. Tästä ylös. Sydämeen hyvän ihmisen. Mä tahdon nähdä kauneuden. On syömeen miten tätä alas kieritään? pohjoinen. Tästä nyt ylös. Lopulta matka alkaa kotiin tää, vain sylissä muistot nää. Kotona lapset vaimo odottaa, lopulta perheenkin syliin saa. Mä tahdon nähdä kauneuden. On syömein vienyt pohjoinen. Ollaan hyvä. Kun taas vuosi vierähtää kiireissä arkisen elämän, alkaa sydänkin taas sykkimään. Luokse tunturin ja porojen, maille Suomen poikain pohjoisen. Mä tahdon nähdä kauneuden, sydämeen hyvän ihmisen. Tuolla Mä jossain oli tahdon nähdä aikaisemmin katselemassa. kauneuden, sydämeen hyvän ihmisen. Perhe taakse jää, vaikka mies jo kokee ikävää. Repus selkään heitetään, ihmeet pohjoisen mielessään. Taas alkaa aika tää, Täällähän näkeekin jotain. kun isin lämpö häviää. Hieno reissu ollut taas. Toisaalta on ollut tosi hienoa. Sitten toisaalta jotenkin vähän ehkä jäänyt tässä vaiheessa. Harmittaa, kun ei sitten tonne Reututunturille tai Vuomapäälle päässyt kiipeen ollenkaan. Jos on sinne nyt mennyt käymään, mutta joskus toiste sitten. On syömein vienyt pohjoinen.
Pieni vaatteiden vaihtotauko tässä välissä heti alkuun. Pieni tuulenvire sentään alkoi, että vähän viilentää. Jossain noilla paikkeilla olin viime yötä tuolla Vongoivan räystään vieressä. Ja siitä illalla kävin tuolla ylhäällä kiipeilemässä. Mutta nyt on sitten kävellyt suunnilleen tuolta matalimmasta kohdasta ja on tuolla ylhäällä ylittämässä tällä hetkellä. Suunnitelma olisi tänään jostain tuolta noin kierrellä. Tuon Pirravat Selman reunaa tuolta ja sitten varmaan tuolta laskeutua tonne Tyviojan vierelle. Siellä menee sitten jo polku, niin sitä polkua pitkin tonne Tahvontuvalle saunomaan. Tuolla näkyy vesilintupoikainpää ja sitten tuolla taaempana näkyy Reututunturi. Siellä oli ajatus joskus käydä. Ja sitten tuossa välissä menee Kuusikuru, mihin mä olin yhden suunnitelman mukaan ajatellut jäädä yöksi. No sitten tuolla on Välipää. Ja ton korkeamman, mikä on nyt vähän pilvessä, niin sen nimi ei kartassa edes näkynyt, mutta raja menee suunnilleen siellä ylhäällä. Eli venäläinen siellä kattelee, kun Suomen poika täällä vaeltaa. Iso ja menee tossa alhaalla. Tää poika Suomen maan näin jatkaa kulkuaan. Erämaassa tallustaa pohjoisen ihmeet nähdä saa. Mä tahdon nähdä kauneuden, on syömeen vienyt pohjoinen. Tuo perhe etelässä odottaa ja miettii kun jaksaa mies itää. Lapset tyynyyn painaa pään, jokohan Reittivalinta. miettii kokeeko isi ikävää kun perhe taas taakse jää. Vain luoksein odottaa päivä päivältä enemmän. On osa pienen ihmisen elämää. Mä tahdon nähdä kauneuden, sydämeen hyvän ihmisen. Mä tahdon nähdä... Siellä näkyy Vongoivan räystässä.
Ai no niin, tärkeimmät ensin, eli saunalämpiä. Sitten ruokaa. Niin, saunassa on käyty ja pesulla pitkästä aikaa vähän. Ehkä naamasta näkee, että jossain lämpimässä on tullut oltua. Saadaan jatkaa matkaa tosta kohta vielä ainakin ehkä kilometrin tai 1,5 verran tuohon suuntaan. Ja sieltä voisi etsiä sitten ehkä telttapaikkaa, mistä nyt sopiva löytyy. Kiitos vaan saunakaverille seurasta. Ja matka jatkuu. Kiitokset vaan tahvontuvaan saunalle ja siellä oli hyvät puitteet. Sieltä Jaurujoki laskee ja yhdistyy tähän Tyviojaan. Jaurujoessa käytiin silloin siellä Siulanruoktun autiotuvan edessä vähän pulikoimassa. Vanha silta on sortunut tonne. Tää oli kyllä ehkä telttapaikkojen pohjanoteeraus ainakin tällä reissulla, ellei kaikilla reissuilla yhteensä. Yritin päästä tänne vähän pidemmälle kävelemään Auhtijoen selkää eteenpäin. Kattelin vaan kartasta, että missä täällä menee vielä jotain puroja, että saa vettä vielä. Jätään näitä kamoja tonne telttaan. En oo täällä kyllä yhtään enempää kuin pakko noiden ötököiden syötävän. Siinähän se yö taas mennä mätkähti. Ihan niin kuin olisi ennenkin teltassa. Siinähän sitä tuli pötköteltyä yksi. Näyttääkö hyvältä telttapaikalta? Ainakin ihan tasasta oli. Maamme Suomi.
Kevät on vallaton. Lentonen kertois sen. Seuraava projekti. Projektit odottaa kyllä kotona. Yhtä projektia tähän elää. Yksi iso projekti. Alkaa ja loppuu. Tiedätte kyllä. Tiedätte kyllä miten se menee. Niillä projekteilla on tapa. Ainakin kun ne tekee loppuun, niin sitten ne loppuu. Sitten on nämä elämänprojektit, mitkä alkaa ja loppuu, vaikka ei tekisi mitään. Kyllä näin on näreet. Kyllä näin on näreet ja männinkään sano joku. No ainakin minä. Evätkin alkaa loppumaan. Ei se auta kun lähtee kotia kohti. Onko kaikki? Juhani Ahon kootut teokset pitäisi vielä tunkea jonnekin. Erilaisia kirjoja sitä mukana ollut. Kerran oli se noin paksu täällä Pohjan tähden alla. Ei se kyllä tullut loppuun luettua vieläkään. Ehkä vielä joku kaunis keväinen päivä löytyy sieltä hyllystä ja saa siitä aloittaa semmosen projektin. Sitten kun kaikki muut projektit on tehty, sitten voi sitä tehdä seuraavaksi. Oi mitä, kyllä näin on. Kyllä näin on. Toi menee tohon. Onko se hyvä? Onko se nolla? No ei se ole. Ei se ole. Mitä siellä huudetaan? Lintukin huutaa, että älä nyt menee täältä. Häirittämästä. Hän tahtoo olla rauhassa. Menee tohon noin, että napsahtaa. Toi toho. Mitä sitten? Mikä tää menee? Mikä se toho? Täällä on vielä tämmönen. Se mennä mätkähti siihen. Se ihan mätkähtänyt, kun pitää oikein änkeä tunkea. Kompassi laitetaan kainaloon. Ei kun käteen. No mikä se oli? Kompassi piti laittaa sinne. Onko kaikki? Siitä kuule kenkulit vielä tohon noin. Jalka ole hänessä. Kohti uusia seikkailuja. Mikä vie? Se kamerajalusta. Tuolla. No niin, juu, kiitos vaan. Saan tän pakattua paikalleensa. Luulen, että tänään vedetään kuule ihan viimeistä päivää. Mitä? Tosta lähti toi yksi kumitassu. Se jäi tietenkin tonne sammaleen sisään. Vielä yhdet lähtömustikat ja sitten kohti ääretöntä ja sen yli. Kaikista isoin mustikka-apaja oli tässä mun teltan takana, mitä en illalla huomannut ollenkaan. Näihin vaan kaikki jää nää ärsyttävät kepit kiinni.
Vähän patukkaa ja tämmönen elektrolyyttijuoma tähän väliin, niin jaksaa taas kävellä. Tulee vähän juotua aika huonosti tuossa kävellessä kyllä. No niin, ympyrä sulkeutui. Tulin tähän Isojalle keittelemään lounasta, niin alkaa olemaan tää reissu takana. Kiva taas. Oot jaksanut video katsella ja kansallispuiston rajatkin melkein jo näkyy. Jossa äskeisellä lounas- ja taukopaikalla niin parikin miestä siinä kävi yhtä aikaa ja oli ihan mukava jutustella. Meinasi ihan suusta jäädä kiinni siinä. Kerran näinkin, vaikka muuten tykkääkin täällä yksinään mennä. Näinhän se usein vähän voi ollakin, että ketkä meistä täällä yksin kulkee, niin myös yksin tykkää kulkea. Mulla ei oikeastaan mitään tän kummempaa tähän väliin. Ei muuta kuin jälleen kerran uusia seikkailuita kohti.